Hei kaikille. Mä oon Niina Pietilä ja oon tosiaan johtavana sosiaalityöntekijänä Vantaalla tässä systeemissä tiimissä. Ehkä me esittäydytään ja sitten päästään ääneen. Joo, mä oon tosiaan Jaana Kivistö ja oon kouluttajana täällä Vantaalla. Työskentelen myös Vantaalla nuorten psykososiaalisissa palveluissa esimiessä ja mulla on tämä perheterapeutin osuus koulutuksesta. Ja Anne on siis pois yllättäen tänään, niin sen takia olen vain yksin tässä. Moikka, mä oon Kangastalon Hanna ja mä oon sosiaalityöntekijänä tässä systeemisessä tiimissä täällä Vantaalla. Ja mä aloitan meidän esityksen kertomalla vähän, minkälainen tiimi meillä Vantaalla on. Siellä on ensinnäkin kuvattu meidän tiimin periaatteita vähän ylälaidassa, eli yllättäenkin systeemisyyttä ja perheterapeuttista ymmärrystä ja suhdeperusteisuutta ja lapsilähtöisyyttä ja asiakkaiden kohtaamista, monitoimijaisuutta, laadukasta ja monipuolista reflektiota. Mutta Vantaalla tosiaan perustettiin ihan uusi, tämä pätkii varmaan tämä mikki nyt. Mutta Vantaalla tosiaan perustettiin ihan uusi tiimi tätä systeemistä varten. Ja me on aloitettu, olisiko 6 viikkoa sitten? 5. päivä helmikuuta. Siitä voi laskea. Eli sen aikaa ollaan ehditty toimia. Eli meidän tiimissä on 3 sosiaalityöntekijää. Sitten meillä on perheterapeutti ja sitten meillä on erityissosiaaliohjaaja. Ja sitten minä johtavana sosiaalityöntekijänä. Eli semmoisella kokoonpanolla, ja niin kuin tuossa Päivin ja Elinan esityksessä, meillä on ideaalikokoinen tiimi toisin sanoen. Ja se mikä on meillä, jos miettii meidän taustalähtökohtia, niin on erityistä se, että meillä on määritetty niin, että meillä on maksimissaan se 20 asiakaslasta per sosiaalityöntekijä. Eli aika tämmöinen lastensuojelussa erityinen asia, mitä ei ehkä aikaisemmin ollut, mutta ajatuksena on se, että olisi aikaa oikeasti aidosti kohdata ja tavata asiakkaita. Ja meillä on myös perheterapeutti on meidän tiimissä lastensuojelussa työntekijänä. Ja sitten meillä tässä lukee, että erityissosiaaliohjaajan koordinaattorina. Me varmaan vähän tässä haetaan sitä, että onko meillä koordinaattoria ja mikä se koordinaattorin rooli on. Eli ajatuksena on se, että erityissosiaaliohjaaja totta kai tekee myös asiakastyötä, kuten myös perheterapeutti. Ja meillä ei ole mitään selkeää semmoista määritystä, että ketkä meille tulee asiakkaiksi, vaan tulee ihan kuten muihinkin suunnitelmaisen sosiaalityön tiimeihin sieltä jaosta asiakkaat. Eli on erilaisia asiakkaita erilaisilla tilanteilla ja taustoilla. Koitetaan tällä mikillä, jos ei räpsyys niin paljon. Mutta sitten niitä asioita, jotka toimii. Eli se, että meillä on yksi ihan erillinen kokonainen tiimi, jossa on rajoitettu asiakasmäärä. Eli siinä on aika hyvät kantimet lähteä kokeilemaan sitä systeemistä toimintamallia. Ja myös se, että meillä perheterapeutti on siellä lastensuojelun avohuollon työntekijänä sen sijaan, että olisi varsinaisesti työssä jossain muualla ja kävisi konsultoimassa. Ja meidän tiimin kaikki asiakkaat käsitellään systeemisesti ja säännöllisesti tiimeissä. Ja toki tässä vielä ei olla ihan semmoista kiveen lyötyä toimintamallia ehitty luomaan, että miten toimitaan, mutta vähitellen alkaa muodostua se arkikin siinä, että mitä se systeemisyys tarkoittaa ja asiakkaiden asioiden käsittely. Ja toki myös se, että opetellaan myös tässä koko ajan sitä, että tiimi ottaa vastuuta asiakkaista sen yksittäisen työntekijän sijaan ja pyritään siihen, että olisi tasalaatuista
se työskentely, mitä asiakkaat saavat, ja mahdollisimman moniammatillista totta kai. Ja ajatuksena se, että meillä ei ole odottavia asiakkaita, vaan se on aktiivista koko ajan, toki asiakkaan tilanteesta ja tarpeista vähän riippuen, että mitä sillä sitten tarkoitetaan. Eli ei, tasalaatuisuus ei tarkoita sitä, että kaikkea kaikille samalla tavalla, vaan sen asiakkaan tilanteen ja tarpeiden mukaisesti. Ja ajatus siitä, että se aktiivinen työskentely kannattelee asiakkaita ja sitten rauhoittaa sitä arkea, jolloin myös se työskentely sitten sujuu mukavammin eteenpäin. Ja kun miettii, että mikä toimii, niin me on lähdetty siihen, että myös perheterapeutti tapaa asiakkaita. Eli ei pelkästään konsultoi sosiaalityöntekijöitä tai erityissosiaaliohjaajaa, vaan myös tapaa asiakkaita. Ja se, mitä on keskusteltu, on se, että kuormitus yksittäistä työntekijää kohtaan vähenee ja mikä sitten vaikuttaa työhyvinvointiin. Eli se, että pystytään yhdessä jakamaan niitä asiakkaiden asioita ehkä enemmän kuin aikaisemmin. Ja myös se, että niissä asiakkaan asioissa on ihan aidosti oikeasti käytössä useamman työntekijän näkemykset ja työkokemus ja asiantuntemus. Ja ajatus myös siitä, että perheterapeutin mukanaolo luo turvaa haastaviin tilanteisiin ja myös niitä uusia näkökulmia. Ja saadaan sitä terapeutin ammatillista osaamista esimerkiksi just huoltoriitatilanteisiin. Ja liittyy tämä työntekijän, ettei jää yksin, niin siihen, myös siihen työhyvinvointiin, eli se, että käydään tiimissä asioita läpi ja kun kohdataan sitten haastavia tilanteita. Ja se, mikä toimii, on myös se, että meillä sosiaalityöntekijöiden ja johtavan virat on sitten pysyviä virkoja. Mutta sitten huolestuttavista asioista mä annan Hannalle. Joo, mä sain nämä huolidiat. Ehkä se, mitä nyt ollaan tässä huomattu, kun ollaan toimittu, niin se, mikä mietityttää, niin ehkä tämä osaamisen henkilöityminen, että varmasti niin kuin jokaisella on se oma erityisosaamisalueensa, ja ehkä meitä mietitytti enimmäkseen nimenomaan niin kuin tässä tapauksessa perheterapeutin osaaminen, että kun se on jokaisella on se oma osaamisalueensa, niin sitten varmasti niin kuin ehkä korostuu niissä asiakkuuksissakin sitten tavallaan ne näkökulmat, mitkä sitten on niin kuin henkilöillä parhaiten hallussa, ja meillä on erittäin laajaa osaamista kyllä, mutta totta kai niin kuin mietitään, että se on aina sillä tavalla niin kuin myös sitten henkilöistä kiinni, ihan samalla tavalla myös niin kuin sosiaalityöntekijöiden ja erityissosiaaliohjaajien kohdalla. Ja se, mikä sitten mietityttää, niin meillä on kaksi määräaikaista työntekijää, erityissosiaaliohjaaja ja perheterapeutti tässä tiimissä, että tietenkin mietitään, että mitä sitten jatkossa, että toki vasta ollaan aloitettu, että ei nyt ihan tarvitse vielä miettiä, että mitäs nyt sitten ensi kuussa tapahtuu, mutta ensi vuoden puolella joka tapauksessa, niin on sitten nähdään, että miten se jatko tämän tiimin osalta sitten tulee olemaan. Ja ollaan totta kai mietitty jo sitä myös, että miten tämän pilotin jälkeen sitten toimitaan, että lähteekö koko organisaatio mukaan tähän systeemisyyteen ja tavallaan sen mallin niin kuin leviämiseen, toteuttamiseen, että tavallaan me ollaan nyt se yksi tiimi siellä Vantaan kaupungissa ja me ollaan tietenkin sitä mieltä, että tämän pitäisi läpäistä koko organisaatio ja lähteä ihan sieltä palvelutarpeen arvioinnista alkaen, että miten sitten tämän pilotin jälkeen sitten mahdollistuu. Ja tässä tulikin itse asiassa vähän vastauksia näihin meidän kysymyksiin sillä tavalla, mitä ollaan mietitty nyt tästä koulutuksesta myös jatkossa, että minkälaista mallia on niin kuin ajateltu siihen, että miten tämä sitten valtakunnallisesti tavallaan pyörisi sitten tämä koulutus ja muu, että ollaan pohdittu ihan samoja asioita, että kun tulee sitä vaihtuvuutta jossain vaiheessa ja miten jääkö se niin kuin tavallaan meidän tehtäväksi sitten viedä sinne kaupunkiin tämä niin kuin koulutus ja miten sitten niin kuin sitä viedään eteenpäin, että tavallaan ei myöskään mentäisi siihen, että me sitten haetaan, niin kuin, opetetaan joku tietty menetelmä ja sitten kaikki lähtee niin kuitenkin toteuttamaan sitä, vaan että me ajatellaan, että tämä on kuitenkin tämmöinen laajempi niin kuin
tekemisen tapa kuin pelkkien niin kuin tiettyjen menetelmien opettelu. Ja meidät on rekrytoitu tähän tiimiin ihan tosiaan. Tämmöinen avoin rekrytointi on ollut, me ollaan oltu motivoituneita, me ollaan oltu halukkaita, me ollaan haluttu lähteä tätä kokeilemaan ja kehittämään. Sitten jäätiin miettimään, että mitä se sitten tarkoittaisi, että jos kaikki tiimit jollakin päätöksellä ikään kuin muutettaisiin, että tulisiko siinä sitten jotain muutosvastarintaa tai vastaavaa. Me ei olla sitä tietenkään meidän tiimissä sillä lailla kohdattu, kun ollaan tähän haluttu niin kuin lähteä, mutta ajatuksena. Ja tässä pohdittiin sitten ihan sitä, että tosissaan niin kuin valtakunnallisesti on omat erityispiirteensä eri paikoissa. Et meillä tietenkin korostui nyt sitten tämä niin kuin meidän näkökulma, kun ollaan tässä pääkaupunkiseudulla, että miten otetaan sitten huomioon sitten vaikka koulutuksessa ja työskentelyssä ja muussa, että se on varmasti semmoinen, mitä sitten siellä ainakin käytännön työssä me niin kuin pohditaan, että miten sitten kohdataan. Ja niin, että tämä asiakasmäärä meilläkin niin kuin korostuu, että ollaan oikeastaan vähän pohdittu semmoista, että kun on kokemusta kuitenkin siitä avohuollon sosiaalityöstä, meillä kaikilla sosiaalityöntekijöillä jo ennen tähän tiimiin tulemista, niin jäätiin sitten miettimään sitä, että vaikka aikaisemminkin on ollut se ehkä 40 jotain asiakasta, niin käytännössä kuitenkin silloinkin se aika on ehkä sitten riittänyt niille 20 asiakkaalle, minkä kanssa nyt sitten ihan aktiivisesti pystyy työskentelemään, että tavallaan se semmoinen tietynlainen kuormitus tästä niin kuin sillä tavalla puuttuu, että siellä ei ikään kuin ole koko ajan listalla odottamassa myös ne asiakkaat, kelle pitäisi tehdä jotain tyyppisesti, että sitäkin voisi vähän niin kuin tarkastella, että mikä se aktiivi työaika sitten sosiaalityöntekijällä kuitenkaan käytännössä niin kuin on ja mihin se riittää. Joo, sitten meillä oli tässä vähän toiveita, odotuksia tuonne tulevaisuuden suuntaan, niin totta kai me haluttaisiin, toivottaisiin, että perheterapeutti ja erityissosiaaliohjaaja pysyisi osana tätä meidän tiimiä, että mun on aika vaikea jotenkin nähdä, että miten me tästä sitten jatkettaisiin tavallaan tätä hienosti alkanutta matkaa, jos tiimistä sitten tämmöiset niin kuin avainhenkilöt sitten häviäisi. Ja totta kai toivottaisiin, että asiakasmääräkin pysyisi niin kuin kohtuullisena tai samana. Tässä jo vähän kuultiin siitä, että on ehkä pohdittu, että se olisikin sitten niin kuin perhelukumäärä, eikä välttämättä niin kuin yksittäinen asiakaslukumäärä, mutta joka tapauksessa niin kuin kohtuullisissa määrissä pysyttäisiin, niin se olisi niin kuin toive ja odotus. Ja sitten ihan näitä meidän rivityöntekijöiden toiveita, kun pohdittiin tässä, niin tietenkin toivotaan, että tosissaan että johto ja niin kuin työntekijätaso sit yhdessä suunniteltaisiin tätä mallin levittämistä tuolla meidän kotikaupungissa, että jotenkin ainakin koetaan, että haluttaisiin olla mukana siinä ja tietenkin toivotaan, että siihen olisi sitten sitoutumista myös niiltä henkilöiltä, ketkä sitten pystyy sitä niin kuin mahdollistamaan sitä työskentelyä siellä. Ja sitten kun olemme tässä nyt saaneet tätä koulutusta, meillä ei ole ihan kokonaan, ei olla vielä käyty pakettia läpi, mutta ollaan nyt kuitenkin jo joitain asioita havaittu, niin sitten jotenkin se, että mitä olemme havainneet, niin ehkä niin kuin ihan sinällään ilman jotain muutoksia tätä ei ihan suoraan pysty niin kuin asettamaan sitten niin kuin tiimeihin, että pitää kuitenkin niin kuin käydä sitä keskustelua ja tehdä sitten ehkä jotain muutoksia, just tämä SHL, lastensuojelu, kaikki nämä kysymykset kuulosti tosi niin kuin tutuilta. Että, ja sitten meidän tilanne on se, että kahdella sosiaalityöntekijällä oli jo niin kuin valmiiksi asiakkaita, kun he tuli tähän tiimiin. Mä oon tullut sillä tavalla niin kuin ulkopuolelta, että mulla ei ollut valmiiksi asiakkaita aikaisemmin, niin mulle on tullut kaikki nyt uutena, ja toki myös meidän kahdelle muulle sosiaalityöntekijälle on sitten tullut paljon uusia asiakkaita, niin me ollaan niin kuin sellaisessa vaiheessa, että me vasta aletaan ottamaan niin kuin haltuun näitä asiakkuuksia, ja tavallaan semmoista ehkä niin kuin semmoista pitkäkestoista työskentelyä ei tässä nyt vielä ole kauheasti ehtinyt niin kuin tehdä näiden
näiden uusien asiakkaiden kanssa, mutta että tavallaan semmoista niinku seurantaa ja tämmöistä, että mitä me pystyttäisiin kertomaan tavallaan meidän perheistä tai vaikuttavuudesta tai muusta, niin ei sillä tavalla niinku tässä vaiheessa vielä ole kauheasti antaa, mutta nyt alkaa olla sitten niin kuin sillä tavalla listat meillä täynnä, että kohta aletaan keskittyä sitten jo, niin kuin, että ei enää keskitytä asiakkaiden niin kuin jakamiseen, vaan nyt ihan oikeasti sitten siihen työskentelemiseen. Olikos meillä tästä vielä jotain? Joo, varmaan lyhyesti vielä itse siitä koulutuksesta. Eli meillä tosiaan tämä kouluttajapari valikoitui vähän niin kuin sattumalta. Anne on siis vantaalainen sosiaalityöntekijä, joka on Lapessa, ja mä oon muuten Vantaalla töissä, ja sitten Vantaalla oli siis paljon hakijoita sosiaalityöntekijöinä, mutta perheterapeutti puuttui, ja sitten mietittiin, että no mä voin lähteä siihen, kun oon kerran perheterapeutti, ettei tarvitse tulla kouluttaja sitten ihan muusta kunnasta. Ja meillähän niin kuin kouluttajina tämä on ollut ihan ideaalitilanne, että on tiimi, joka on valittu tähän, jotka ovat motivoituneita ja innokkaita. Mutta eihän se ihan niin helppo ollut vielä syksyllä, että me kouluttauduttiin toisessa ryhmässä Annen kanssa ilman, että meillä oli mitään tietoa tiimistä. Ja se oli tietenkin vähän jännää miettiä, että mitäköhän tässä tulee tapahtuu, kunnes vasta joskus joulukuussa tuli päätös, että mitä Vantaa tulee tekemään. Ja tammikuussa alkoi rekryt, niissäkin oli pieniä vivahteita ja tämmöisiä kuplia, kunnes sitten viides päivä tuli tämä tiimi sitten kokonaisuutena, ja tokihan meillä Annen kanssa kalenterit täyttyy, kun tämäkin on vähän ehkä tämmöistä vapaaehtoistyötä, toki saan tehdä tätä työaikana, mutta kaikki muu sitten kertautuu tietenkin siellä omassa työssä, niin kaikkien kalentereiden niin kuin aikatauluttaminen ja muu oli pikkasen haastavaa, ja jouduttiin teitäkin välillä vähän painostamaan siihen, kun meidän kalenterit taas täyttyy, ja tämä pilontoinnin tutkimukset antoi aikaraamia, ja että silleen, vaikka olisi ollut kiva niin kuin tavallaan koko ajan pyörittää niitä päiviä sen mukaan, että kaikki sopii kaikille, niin se ei käytännössä ollut mahdollista. Meillä on siis yksi päivä vielä jäljellä. Me ollaan Annen kanssa aika lailla muokattu sitä niin kuin materiaalia, mikä me ollaan tässä koulutuksessa saatu, koska me mietittiin, että meillä on uusi tiimi, niin täytyy käyttää ihan semmoiseen niin kuin tutustumiseen kautta arvoihin, kautta työn niin kuin organisointiin enemmän aikaa. Että välillä sitten tälleen kouluttajana on huono omatunto siitä, että oletteko saanut kaiken sen tietopohjan, mitä olisi ollut ehkä mahdollista vielä tuottaa, jos olisi ollut sitten taas vähän eri asemassa oleva tiimi. Toisaalta mä luotan niin hyvin tuohon perheterapeuttiin Mariaan, että se puoli sieltä kyllä tulee niin kuin työn aikana ihan varmasti, että se ei haittaa, vaikka siitä on vähän ehkä nipistetty tai skipattu. Että ne on ollut niinku niitä huomioita tässä itselle. Todella toivon, että tämä laajenee Vantaalla niin kuin kaikkialla muullakin, ja tuntuisi järjettömältä, että niin ei kävisi, kun on kuitenkin näin iso satsaus jo tehty. Koulutuspäiviin meillä on vielä yksi jäljellä, siitä vähän pohditaan, että mikä sitten sen sisältö on, että ollaan aika paljon niinku muokattu aina sitten myös niiden tunnelmien mukaan niitä seuraavia päiviä, että ei olla viety orjallisesti mitään tiettyä sapluunaa tässä vaan mietitty sitä, että mikä sopisi niin kuin tähän tiimiin ja näihin ajatuksiin ja siihen koulutuspohjaan, mikä siellä jo on. Et meidän se alkuajatus olikin, että tähän tulee niin kuin moniammatillinen tiimi, jolla on vankka työkokemus ja näin kävi, niin sitten taas jotain asioita on järjetöntä tavallaan käydä läpi sit vaan sen takia, että niitä on ajateltu, että käydään. Ja mitäs sitten vielä? Mielenkiintoinen projekti, prosessi myös itselle. Ja hauskaa siinä mielessä, kun lastensuojelu on itsellä niin lähellä sydäntä, niin olen päässyt taas vähän sille puolelle, vaikka sitten taas muuta työtä teenkin. Ja sitten se ehkä, mitä ei ajateltu, niin tämä oli ihan viisas valinta, että mä tulin niinku tavallaan perhepalveluiden toisesta puulista tähän, koska tätä kauttahan tämä niinku leviää sitten taas meillä psykososiaalisiin palveluihin mun kautta ja mun oman yksikön kautta. Anteeksi. Mut me nais varmaan ne nopeimmat kohdat. Ja sitten taas niitä tulevia syksyn pilottaja ja kouluttajia varten, niin ei kannata menettää hermoja, vaikka kaikki ei ole ihan täydellistä, että rohkaisen lähtemään mukaan kouluttajaksi ja katsella, miten tuo kyllä ne tiimit sieltä tulee ja muotoutuu, että kunhan ei itse ihan hirveästi stressaannut, että ei ole täydellistä pakettia, mihin tietää menevänsä. Kiitoksia. Kiitos. Gracias.
Toimiiko? No nyt se rupesi toimimaan. Kuinka paljon johtava sosiaalityöntekijä käyttää työaikaa tämän tiimin kanssa? Ja on varmaan muutakin työtä kuin tämä vai miten? Mä en oikein osaa muuta vastata kuin, että siis koko mun työaika on tämän tiimin kanssa käytännössä. Toki siinä on sitten muita, mitä siinä on, mitä muillakin johtavilla on, mutta siis koko työaika on tälle tiimille. Mä olisin tuosta kysynyt semmoista, kun teillä on siellä Vantaalla ne sosiaalityön päälliköt, niin onko se keventänyt ylipäätään johtavan sosiaalityöntekijän tämmöistä hallinnollista työtaakkaa? Että semmoinen ratkaisuhan voisi tavallaan, kun johtavan olisi tarkoitus suuntautua nimenomaan tähän konsultoivan rooliin ja siihen asiakastyön lähijohtamiseen, niin mitä sä siitä sanoisit? Joo, aikaisemmassa työpaikoissa olen tehnyt myös niitä henkilöstöhallinnon päätöksiä. Vantaalla tosiaan niitä ei johtavilla sosiaalityöntekijöillä ole, niin toki se vaikuttaa siihen työajan käyttöön, et kun niitä päätöksiä ei ole, rekrytointiprosesseja ja muita siihen malliin, niin totta kai. Ja siinä mielessä tämä Vantaan johtamisrakenne muistuttaa sitä Häknin johtamisrakennetta, jossa on nämä konsultoivat johtavat sosiaalityöntekijät ja sitten semmoiset group managerit, jotka on vähän tällaisessa niin kuin sosiaalityön päällikön roolissa. Eli varmistaa hallinnollisilla toimilla sitä, että työolosuhteet on optimaaliset sille hyvälle asiakastyölle. Et sillä lailla Vantaalla on niinku ihan hyviä ratkaisuja tavallaan niinku organisatorisestikin tämän mallin tueksi olemassa. Hyvä, mutta mennään sitten, nyt ei valitettavasti ole enemmille kysymyksille aikaa, niin mennään sitten eteenpäin. Ja mikä se nyt